Meikäläinen Hoets ja tervetuloa meikäläisen uuden Bridges-videon pariin, jossa me tosiaan pelaillaan Bridgesia yksin ja Mindplexin servereillä pelataan. Tosiaan äsken mä kuvasin ihan tosi hyvän videon, joo mä kuolin siinä lopussa, mutta mä kuuntelin sitä jälkeenpäin ja katsoin sen videon, että onkohan siinä kaikki hyvin. Niin ei todellakaan, ääni pätki tosi paljon, mun mikseri oli mennyt vähän, tai toi voice meter, eli periaatteessa joo mikseri, niin se oli mennyt vähän keturalleen ja sitten se ei halunnutkaan toimia. Okei, punaiset on nyt todella pahassa alivoimassa. Hommahan nimi on se, että puolet niistä lähti. Tavallaan aika hyvä meille. Ja joo, me pelataan 1.14 versioilla vähän Mindplexin Bridgesia. Meikäläisellä olisi pieni idea jopa. Pitäisikö mun kuvailla teille noita survival-videoita? Vai mitä te nyt tarkalleen niinku haluaisitte? Mistä mä löydän koalia äkkiä, että mä niinku näen teidän kanssa jotain? Okei, siinä on ironiakin vieressä. Otetaan nyt äkkiä tosta. Tiedään soihtuja. Noin, nyt on hyvä. Nyt on tosi hyvä. Täältä tulee kultaa, me ei tarvita kultaa. Nyt meillä on ironia, joka on sinällään tosi hyvä. Vähän friisailee, mutta ei se mitään. Ei löytynyt lisää ironia siitä. Okei. Mut joo, tosiaan, mitä mä kuvailisin? Mä laitan voten tonne descriptionin, mistä te voitte käydä voteilemassa. Elikkä vaihtoehtoja vissiin tulee olemaan. Mitä ton on kysymys? Survival. Sitten Survivalin lisäksi Hunger Games, Mindplexin, sitten tulee olee, ja tää on Bridgesi tosiaan, niinku mä nyt pelailen, ja joitain muitakin, mahdollisesti tulee olemaan, katsotaas mitä täällä nyt oli, joku oli tänne hirveen innossa, mutta siellä on timanttia, siellä on tosiaan timanttia, meidän pitää äkkiä saada timantit. Meidän pitää saada noi timantit tuolta. Me saadaan ne timantit, mä oon sitä mieltä. Eihän nuo riitä. Nyt riittää. Mä en ole ihan varma, onks tää yks löytänyt niitä vielä. Edetään tästä pari lokkia alaspäin. Noniin. Tossa oli meikäläisen timantit. Jos tossa oli noin kullat. Tossa oli timantit, jes. Oltiin suoraan niiden yläpuolella, sen takia me ei nähty niitä. Selvä. Mennäs ottaa ne timantit, ei kun ironit, anteeksi, tuolta reunalta kanssa. Okei. Okay. Sattua tuohon. Mehän voitais tehdä lumipalloja. Voidaanko me tehdä lumipalloja tässä? Ei me voida. Spämmitään niitä niin todella paljon, että kukaan ei pääse meidän lähelle. Sitten me rektataan ne meidän timanttimiekalle ja meidän hienolla bovilla ja arveilla ja vitsetaan kirkastaa lumi. Ei kai se haittaa. Shaderit on kumminkin ihan nätti näky. Ja jos joku miettii, että miksi tää friisailee ihan semisti silleen välillä, niin johtuu siitä, että mun kone nyt päättää, että nyt tähän jotain updatea. Mä en tiedä, mitä se tekee tosiaan tarkalleen edes. Mutta joo. Niin kun mulla on tosi kauan ollut ongelmia Windows-updaten kanssa. Siis ihan siitä, kun mä hankin tämän koneen, niin ollut ihan jäätävät ongelmat Windows-updaten kanssa. Et se ei ole lähtenyt tosiaan toimimaan kunnolla vieläkään. Ja jos se nyt vaikka lähtisi. En tiiä. Se tosiaan löytää päivitykset, antaa virhekoodin ja sanoo, että päivityksiä ei saatavilla. Sitten tulee vähän silleen, että jaha, että silleen. Mutta ei kai siinä. Mulla on hyvin nyt löydetty aika lailla tässä videopelissä nyt tavaraa. Ja tosiaan mä olisin tosi kiinnostunut tehdä survival-videoita ihan siitä syystä, että siis Survival 1.14. Sitä mä en olisi vielä pelannut kunnolla, että se voisi olla silleen oikeasti ihan mielenkiintoista. Vedetään tosta lapio, heittää se tuohon.
Eikö me saada lumipalloja tällä? Joo, toi ehkä riittää hetkeksi. Mutta vielä yksi. Vielä yksi. Noin, nyt on 3 stackia lumipalloja. Se on hyvä määrä. Aloittaa. Tuolla on ironia. Sinne ei, hän menee sinne jo. Hän on vähän epätoivoinen, kun hän tekee noin. Niin ollaan ehkä vähän mekin. Tuon timanttia kanssa. Nyt mennä. Eikä meinat pujat. Ouchista. Mut siinä oli he matkalla ironi. Mä en oikein nähnyt tuota vettä äsken, mut onneksi tässä on nopeeta uinti. Mikä se on? Tosta mä en kyllä ihan pysty hyppäämään enää. Noin. Noin. Toki se on trippaavaa, kun toi liikkuu niin paljon. Mä en näe sitä kun... Niinku hahmota sitä, että missä se menee se raja. Vettä. Nyt hypätän noin. Onko täällä mitään muuta? Tuolla on lisää ironia tuolla ylhä. Ai niin, me ei pystytty tosta edes. Okei, mennään tänne sit. Mikä me ottaa noi cobblestonet tohon, niin me pystytään rakentamaan niillä. Nyt meillä meinaan on aika paljon. Tavallaankin. Otetaan tästä vähän koalia, koska mä en yhtään tiedä kuinka paljon meillä sitä on siellä. Yhtään tiedä kuinka paljon meillä sitä on siellä ja tota... Rakennetaan vaan ylöspäin tästä. Meillä on ironia nyt. 11 kappaletta. Se on tosi lähellä sitä, että se riittäisi. Antaa sitä itse asiassa. Tässä on se yksi suoni vielä. Otetaan siitä ne ironit ja mennään sit pois vasta. Mennään ihan turha jättää sitä, koska me kumminkin niin meillä ei ole tarpeeksi ironia vielä. Välttämättä niin ei jätetä mitään ylimääräisiä pois. Mitä me voitais saada? Kaikki almut kerätä. Sillä tavalla. Oho. Noin. Pääsisinkö mä ylös täältä pikkuhiljaa? Musta tuntuu, että mä en oo ihan oikeaan suuntaan menossa. Koska tästä pääsee melkein ylös. Okei, no mennään tästä vaan. Ihan hyvä paikka. Noin. Tosiaan, nyt juostaan äkkiä tänne meidän uunille. Uunille ja tota... Tähän näin. Meillä ja ei tarkalleen yhtäkään yli ironeita oikeastaan, että meillä on aika hyvä määrä nytten niitä. Ja... Joo, ja sitten muutosta tosiaan miekka tästä. Vettä tekee vähän armoria. Sit se oli hashtag. Noi. Koitetaan saada kengät tehtyä. Timanteista. Tuskin vörkkii, mutta aina on vörtti yrittää. Basian in the mine. Missähän se täällä on? Coming up. Coming up. Tuo. Mielenkiintoista. Missähän se on? Ei tulis nyttä. Mä haluisin oikeesti mun...
Okei, se tulee tuolta. You have 9 seconds, my brother. You have 9 seconds. You're here. Joo, se on hyvä. Noin, ja sit lähdetään äkkiä. Tosiaan meillä on 4 arvia. Ne spawnailee uudelleen. Mä en ois kyllä voinut antaa ne 2 aikaisemmin. Aha. Ai mä en pysty nyt hakkaa sitten niinku, tai ampua tommosen läpi. Vähän epäreilu, koska tois ollut aika hyvä. Tommonen shotti. Siitä ensimmäinen tappo. Ammuttiinko hamma jostain? Okei. Hyvä taas mennä tuonne ylös sitten. Nähdään tänne alas jää. Tyhjän pantiksi. Hän lähti pakoon. Okei, sieltä tuli timanttia. Nyt lähdetään äkkiä hakemaan. Mä en niinku käytännössä tee yhtään mitään knockbackia nää meidän lumipallot, mutta kai ne tekee sit niinku semmoista hidastuseffektiä niinku Hunger Gamesissa, toivotaan. Se tossa oli timantti. Mä niinku on ihan varma, että mä näin jossain timantteita. Missä sen oli timantteja? Onko se nyt tuolla alhaalla sitten? Millään se ehkä jotain kamaa. Ei. Siis ihan varmasti oli timantteja sillä tyypillä. Okei, täällä on mainissa nyt Chromo Edge tyyppi. Se ei oo niin stacked. Se voisi olla. Sillä oli timantti. Okei, nyt mulla on 9 timanttia. Mitähän chest plate? Noin. Hyvä. Okei, 40 blokkia tänne päin, niin on vihreitä. Hetkinen, tää on mun tiimiläinen. Okei, mä oon aika huono tossa videopelissä näköjään. Bling! Ei. Ei. Miten ei mukaan osunut? Nyt olen hämmentynyt tästä, miten ei mukaan osunut. Onks tää sininen? Mä oon sinisiä. Okei, mä voin hoitaa tän. Aha, minä en saanut sitä tappoa mukaan. Se olisi ollut aika nätti shotti. Tai ei erityisen nätti kylläkään, mutta se olisi ollut ainakin shotti. Missä tää tyyppi on? 35 blokkia tänne päin, se juoksee täällä pakko. Vitsi kun tulet eteen tulleen. Saanko mä tapon? Ei, mä en saanut muka tappua tosta. Toi vähän epäreilua. Mutta tosiaan toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, hittekää tykkäystä ja tilatkaa kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Mutta me nähdään tosiaan tulevaisuudessa, joten siihen asti se olisi ciao. Oh.